Sehän on rakkauskappale. Se on semmoista utuista, pehmoista rakkaustarinaa. Kyllä, siinähän siis mulla oli sellainen juttu, että se oli tuolla mun koneen syövereissä niin kuin nimelle Secret Song, koska mä en niin kuin pitänyt sitä yhtään hyvänä biisinä, mutta mä silti esittelin studiossa sitten tyypeille sen, ja kaikkihan innostui siitä, ja kuinka ollakaan siitä tulikin sitten ensimmäinen sinkkubiisi, Kyllä. että niin minä olin vähän väärässä sen suhteen alussa, mutta niin siinähän on siis idea se, että sen olisi vähän niin kuin yritin tehdä, ja ehkä onnistuinkin jollain tavalla niin kuin tekemään tämmöistä wall of sound, spector soundia. Sehän siinä siis oli hakusessa 60-luvun suuret soundit, ja sitä oli tosi hauska tehdä, mutta jotenkin mä ajattelin, että se on liian simppeli biisi, että ei tämä kelpaa kellekään, mutta sitä voi olla noin väärässä. Joo, no se oli ensimmäinen kaikkien aikojen ensimmäinen Dream Noir-biisi, että niin kuin vielä sen jälkeen, kun oltiin se puhelu käyty, että pistetään tämmöistä prokkista pystyyn, niin ei ollut vielä yhtään biisiä kasassa, ja en tiedä, mahdettiinko bilettää siinä vähän, ja seuraavana aamuna sitten heräsin hirveässä krapulassa, ja mulla oli toi kitarariffi, mikä siinä, millä se biisi lähtee, niin mä soitin sitä niin kuin triplasti nopeampana. Mä ajattelin, että tästä tulee tosi hyvä Royal Lips-biisi, kunnes mä tajusin, että mitä jos sen tiputtaa niin kuin 3 kertaa hitaammaksi ihan doomi-meiningiksi, niin siitä se oikeastaan lähti sitten se biisi. Niin kuin mä hyvin äkkiä tajusin, että okei, tässä nyt on sitä dream poppia, että tämä on sitä Her Shadowia, että ruvetaan tästä tekemään ekaa biisiä, ja se valmistui hyvin nopeasti. Se oli siinä ekalla demolla. Ja henkilökohtaisesti niin kuin meitsin lempari biisi. Ehkä paras biisi, mitä on ikinä tehnyt. Ihan huikeat laulut ja huikea tunnelma. Sulla on siihen White Lane, tarina. No se lähti siitä, että mä tapailin melodiaa ja oikeastaan se meni sitten semmosenaan tähän biisiin, se melodia eli laulumelodiat. Joo, White Lane ja sanoitukset myös tuli minulta ja se oli niinku vaan jotenkin, se vaan soi päästä ja sitten mä sen esitin ja se työstettiin. Ja se aika lailla semmoisenaan päätyi levylle. Kyllä, niin kuin todella mielenkiintoinen kappale, että siinä oli niin kuin laulumelodia oli ensin, ja siihen sitten mä lähdin tekemään sitä sävellystyötä, että sehän on aika niin kuin Duffy-mainen biisi. Että niin kuin loistava kappale. Se on sitten vähän tummempaa kamaa. Kyllä, se on ehkä, voisiko sanoa jopa synkin biisi, ainakin Kyllä. Tekstiltään se on hyvin synkkä, että sinne niin kuin teksti on enimmäkseen meidän niin oululaisen ystävän runoilijakaveri, erittäin synkkä persoona kuin Kovasen Mikko. Niin, häneltä tuli teksti tuohon ja mä innostuin siitä, se on oikeastaan sen tekstin ympärille sitten sävelsi sen biisiin. Ja niin se saattoi olla ensimmäinen näistä, mihin tuli jousia ja se lähti paisumaan se meininki. Se niin kuin So Close saattoi olla se, että mistä se lähti sitten koko toi kunnon orkestraatio homma. Ja niin kuin itse mä ajattelin, että siinä olisi jotain niin kuin lemmenlaivatunnelmaa, koska siinä nyt kuitenkin niin kuin merellisiä aiheita käydään läpi. Niin, with a twist. Niin ehkä se sieltä tuli sitten jotenkin. Myös se sävellysstaili, että sieltä tekstistä niin kuin lähti. Erittäin synkkä kappale kyllä. Shovel inside, shovel inside,
se oli kappale, missä sitten ajattelin, että no nyt täytyy tehdä sitä unipoppia ja niin kuin mahdollisimman Twin Peaks-mäinen biisi, että niin kuin millaisen niin kuin biisin esim. Julie Cruise voisi esittää siellä Roadhousessa, niin siinä oli niin kuin ehkä lähtökohtana vähän sellainen. Ja, niin mitäs siitä vielä? Kertsi taisi tulla ensin. Ja sittenhän siinä oli vielä sellainenkin juttu, että mä vähän niin leikittelin soinnulla, että kuinka monta niin kuin sointua voi pystyt laittamaan niin kuin peräkkäin. Ja niin kuin, että se toimii se biisi vielä, kunnes on palattava takaisin. Ja vastaus tässä tämän biisin kohdalla oli 10. Se oli semmoinen sointupeli. Sittenkin tuli älyttömän hieno biisi. Ja joo, siinä oli vielä se, että me oltaisiin haluttu siihen lapsikuoro, siihen alun hoilauksiin, mutta aikataulut ei vaan mätsännyt sen kohdalla, niin tehtiin sitten Annan kanssa, mutta niin Annan kanssa pystyy tekemään ihan millaista tahansa laulua, niin tehtiin sitten lapsikuoro. Ja sekin onnistui yllättävän hyvin, että siinä mä hain Chris Isaac meets Modern Talking -tyyppistä juttua. Se on aika popahtava biisi. Ehkä se popein. Se on se. Niin, kyllä. Kyllä. Ja onhan se myöskin todella Lana Del Rey-mäinen kappale, että niin ehkä eniten sitten sinne Lana Del Rey-suuntaan. Mutta lähtökohdat oli kuitenkin se Chris Isaac, että niin kuin se lähti sitä kitara-rautalanka hommasta liikenteeseen ja siitä se sitten muotoitui. Itse asiassa toi biisi on yksi niistä kappaleista, jotka oli jo vähän vanhempaa, että se oli oikeastaan menossa Royal Lipsille, että nyt muista, miten vanha se aihio on, mutta todella vanha. Että niin tuli vaan mieleen, että se voisi toimia tähän unipoppiin ja niinhän se toimikin sitten. Se on mun lemppari. Bond-tunnarihan siinä on niin kuin lähtökohtana, että olen aina halunnut tehdä Bond-tunnariin. Ja tällainen siitä sitten meidän Bond-tunnarista tuli. Siinä on mielenkiintoista se, että se oli niin kuin sellainen biisi, että se on niin kuin lähes sellaisenaan meni niin kuin siitä demo-asteelta suoraan levylle, että rakennetta ei muunneltu niin kuin yhtään. Oikeastaan niin kuin juuri mitään ei muutettu, että siellä on niin kuin todella paljon sitä demo-soittoa, synaat ja kaikki, ja laulut vedettiin uusiksi, mutta koska sanat muuttu, Markus Laakson sanat, niin sitten täytyy ne laulut vetää uusiksi, mutta muuten se oli niin kuin tosi valmista kamaa, ja mähän tein sen yhdessä päivässä, että en suunnilleen edes vessassa käynyt, että se tuli niin nopeeta niin kuin se biisi päästä. Ja niin, välillä noita on vähän ihmettelen, että mistä noista tulee, mutta tässä nyt on hyvä esimerkki siitä, että pystyy niin kuin tekemään biisin päivässäkin, jos vaan on tarpeeksi hullu. Miksi tarkalleen ottaen tämä oli sun lempibiisi? Siis mä dikkaan siis niin paljon, mulla on kuorolaulutausta. Ja mä dikkaan niin paljon, siinä on ne kuorot siinä kyllä biisissä. Siis ne on mahtavat. Kerro vielä Tomi, miten ne on rakennettu. Joo, siis siinähän on muistaakseni 30 raitaa, ellei enemmän. Ja niin mä halusin mahdollisimman isot kuorot ja mä tiesin Annan kuorotaustan, niin totta kai me lähdettiin sitten Annan äänillä niitä tekemään. Jotkut niistä sävelistä on niin pitkiä, että me muistaakseni tehtiin ihan osissa niitä, että me saadaan niin kuin mahdollisimman niin kuin puhtaat ja hyvät niin kuin äänet siihen. Ja siinähän on paljon stemmaa ja kaikkea. Niin no se oli aika hurjaa kamaa tehdä kyllä semmoisella 2011 vuoden MacBook Prolla vanhalla käyttiksellä. että siinä vaiheessa niin kuin meinasi kyllä pelihousut reveitä, mutta niin
hyvää siitä tuli. Todella, todella tuhansia tunteja meni siihen, mutta se ylipäätään se lähtökohta, että niin kuin mä halusin, että me tehdään kaikki itse, että me ei käytetä mitään synakuororaitaa tai no ei meillä olisi ollut edes varaa vuokrata kuoroja tai mitään tämmöistä, niin lähtökohta oli se, että tehdään nyt kaikki sitten itse, vaikka siihen menisi ikuisuus. Morrikone, en tiedä voiko sanoa Morrikone pastissi, mutta kuitenkin, että hyvin vahvasti Morrikone tunnelmainen kappale, että niin, pikkaillaan tosi paljon noista länkkäreistä, niin sieltähän se sitten toi kitarariffi oli ja sen ympärille se ensimmäinen kitarariffi siis, niin sen ympärille se lähti sitten muotoutumaan ja siitäkin tuli aika mukava semmoinen kuitenkin Lana Del Rey-mäinen kertsi muotoutu siihen. Ja sitten siinä oli niinku oikeastaan myös ihan tarkoituksella niinku pidettiin se ihan päätön biisin rakenne. Eihän siinä niinku oikeastaan mitään järkeä siinä rakenteessa, mutta meillä oli jo siinä vaiheessa niin paljon sinkkubiisejä levyllä, niin sitten albumia tukemaan tuommoinen vähän kummallisempi pläjäys, niin toimi tosi hyvin. Ja oikeastaan jo siinä tekovaiheessa tiesin, että mihin niinku slottiin tämä biisi sijoittuu siellä albumilla. Myöskin vähän sama idea, eli niin kuin täytebiisi, mutta täytebiisi on tosi semmoinen negatiivinen ilmaus, koska niin kuin bändi, mä tiedän, että monen bändin jäsenen mielestä se biisi on kaikkein paras. Mutta se on kuitenkin myös tehty niin kuin sitä albumia tukemaan sinne. Ja onhan siinä aikamoinen Twin Peaks-kertsikin tietysti, että myös vähän lisää sitä Twin Peaksia vielä soppaan mukaan. Niin tässä sä oot mieltä biisistä. Toinen lemppareista. Se oli ainakin semmoinen biisi, missä niin nauhoitette Jaani Peuhun kanssa studiossa, mitä lauluit. Kyllä. Joo. Yksi niistä kappaleista, että suurimman osan äänitin lauluista minä, mutta sitten Jaani Peuho oli myös suuressa osassa ja tosi hyvä tuottamaan lauluja. Todella hyvä. Kyllä, oikeastaan Jaani Peuhohan sen asetti sen rimaan hyvin korkealle sitten, mitä mun jäi niin kuin loppubiiseistä niin kuin nauhoitettavaa, että niin kuin tajuttiin se, että meidän täytyy tehdä ihan järjettömän kovaa matskua. Että mitä Jaani niin kuin oli tehnyt 4 ensimmäiseen biisiin. Joo, no se oli jo tekohetkellä yllättäen, niin se oli niin kuin tiedossa, että se on levyn lopettava kappale. Se oli puolet lyhyempi niin kuin siinä demovaiheessa. Jaani Peuhu studiossa sanoi, että tähän nyt tarvittaisiin joku, ihmiset haluaa niin kuin jonkun lopetuksen levylle ja se ei saa olla niin synkkä kuin se oli siinä demovaiheessa, niin siihen tuli sitten se jousi juttu sinne loppuun ja siinäkin hän kävi vielä siinä vaiheessa, että kun ennen kuin mä rupesin sitä tekemään, niin mä vetäisin tuolla päivätöissä, niin peukalon poikki mattoveitselle julisteita leikatessa, niin piti sitten niin tehdä jotain muuta kuin kitaraa sinne loppuun, niin siitä ne jouset lähinnä lähti tulemaan. Ja muutenkin ajattelin, että ei kyllä enää kitarasoitosta tulla tämän jälkeen mitään, kun puuttu semmoinen iso slice-peukkua. Saihan ne tikaattua sen kuitenkin. Kyllä, ne sai. Kitara soi edelleen. Kitara soi. Kyllä, tuntoa ei peukalossa ole kyllä sen jälkeen ollut, mutta joo, ja sitten niin omistin kappaleen edesmenneelle isoäidille, niin hän mielessä. Ja vielä pitää sanoa se, että niin se lauluraita, niin se on niin kuin demo-otto, ensimmäinen otto, mikä on koskaan otettu. Että joo. Että niin, siinä niin kuin kyllä
kyyneleet vierähti silmistä, kun sen kuulin sinne nauhoittaessa. Tiesin heti, että tämä tulee levylle, ja sitä jälkeenpäin yritettiin tehdä niitä uudestaankin, mutta niin tajuttiin kyllä, että eihän voi paremmin vetää, että se on niin koskettava se Anna suoritus siinä ekalla raidalla, että se on niin lähes putkeen nauhoitettu koko biisi. Okei, sen verran halusin vielä kysyä, että mitkä näistä on teidän suosikkibiisejä vetää livenä? No mä voin sanoa tähän väliin, että Raging Blue sai ehkä ne suurimmat suosio-osoitukset tuossa viime keikalla, niin kyllä se on, niinku, se on ainakin Raging yksi. Raging Blue ja Poison Moon. Kyllä. Minulta. No joo, Raging Blue kyllä mullakin ja Vigilante on kanssa hauska soittaa.